Ilveksen ja Hokireippaan välisessä ottelussa numerot ovat 1-1 ensimmäisen erän jälkeen. Hokireipas meni 0-1 johtoon Erkki Mäkelän maalilla ja Mika Nieminen tasoitti 1-1. Jukka Tammi torjui Ilveksen maalissa 9 kertaa, Jaromir Sindel 6 kertaa lahtelaismaalissa. Erä oli aika tasainen, Hokireipas hallitsi hieman alkua Ilves sitten jälkimmäistä puoliskoa. Näin Jukka Tammi pysäyttää siellä maalin takaa, antaa puolustukselle, josta kuitenkin hyvä hyökkäjä joutuu hakemaan vauhtia oman maalin takaa. Hokireipas tarvaa kieton itselleen hyökkäysalueella. Puolustajan laukaus kuitenkin menee tällä kertaa ohi. Ja nyt paha hässäkkä jo maali edessä, josta kiekko kuitenkin jäljen siniviivalle. Hokireipas aloittaa erittäin vahvasti tämän toisenkin erän. Ja tulee väkisin tuohon maalin eteen, mutta tällä kertaa eivät eväät riitä. Näin Ilves purkaa, mutta vain hetkeksi. Ja sitten ollaan jo toista erää pelattu. 5 minuuttia, hieman enemmänkin Ilves tulee. Ja Johan Laitos on tulossa ja Ilves menee 2-1 johtoon. Pelatessaan 6-5 vastaan, siinä oli siirretty vihellys. Ja Mika Nieminen tekee tämän ottelun toisen maalin ja kauden 5. maalinsa siirtää näin kotijoukkueen Tampereen Ilveksen 2-1 johtoon. Maalin syntyaika 26.30 ja syöttäjänä jälleen Viktor Lusenkov, kuten myös tuolla Nieminen tekemässä 1-1 tasoitusmaalissa. Tässä näemme vielä uudelleen tuon tarkan rannelaukauksen ja Jaromir Sindel on voimaton tuolla lahtelaismaalissa. 2-1 Ilvekselle ja Mika Nieminen parantelee asemia pistepörssissä, jossa on 5. ennen tämän illan kierrosta. Lähikuvassa tämä 24-vuotias keskushyökkääjä, jonka viime kausi meni hieman pilalle loukkaantumisien myötä, mutta nyt kulkee lujaa. Jätti siinä Kari Eloranta, lahtelaispuolustuksen tuki ja turva Matti Haakman, toinen joukkueen kokeneimmista hänen vieressään. Ja näin aloitellaan tuolta Ilveksen maalin edestä oikean puolen P-pisteestä. Kotijoukkue voittaa aloituksen. Oikean laitaan sitten avaus ja keskeltä kuitenkin hitaasti eteenpäin. Pystyavauksella löydetään oma hyökkäjä. Hän hyvä, että tuonne takamiehelle. Laukaus tulee ja Sindel puuttuu peliin, mutta kiekko menee oikealle ja pysyy Ilveksen alueella. Erittäin hyvin siinä Pasi Huura pistää sitten päätyyn. Ja sinne menee Ilveksen 3. maali sisään. Se tulee hieman yllättäen ja Sindelkin on hölmistyneen näköinen tuolla lahtelaismaalissa. Hannu Mattila, kakkoskentällisen keskushyökkääjä, tekee siinä nyt tämän kauden 4. maalinsa ja vie kotijoukkueen 3-1 johtoon, kun toista erää pelataan ja ottelua pelattu 31-38. Tässä tuo vahva tilanne uudestaan, jossa sitten ikään kuin vanhanaikaisella Hannu Mattila yllättää kokeneen tsekkoslovakkialaismaalivahti Sindelin. Huuralta tuo tilanne lähtee hyvin tuonne päätyyn. Ilveksen maalintekijä 26. Näin Mattilalle tulee paikka ikään kuin varkaan ja hän pitkällä mailallaan käyttää tilanteen hyödyksi. Ilves johtaa 3-1. Ja lähikuvassa maalintekijä Hannu Mattila, joka siirtyi viime kaudeksi jo Ilveksen riveihin naapuriseurasta KV:stä. Hokireipas sitten pyörittää vuorostaan tuolla Ilveksen maali edessä. Melko vapaa paikka tuohon maalin eteen. Ja näin Hokireipas pelaa ylivoimalla. Ilveksen Ari-Pekka Lehtonen istuu 2 minuuttista kiinni pitämisestä. Ja näin Hokireipas luo uskoa omaan joukkueeseensa. Toni Arima Helsingistä Jokereista Lahteen täksi kaudeksi siirtynyt kokenut sotara tekee kavennuslukemat 3-2 ylivoimalla. Ja syöttäjä tuohon maaliin taisi olla Marko Jantunen. Näin Toni Arima, joka siirrettiin tuohon ykköskentälliseen toisen erän puolivälissä. Jarkko Piiparisen tilalle Matti Hartmanin ja Oldrik Valekin kaveriksi tulee sitten röyhkeästi tuohon maalin eteen. Ja Jukka Tammi on voimaton. Näin lukemat 3-2 Ilvekselle, kun toista erää mennään. Ja Ilves tulee jälleen, hakee lisää johtomaaleja, mutta helposti ottaa nyt lahtelaispuolustuskiekon. Pystyavaus kuitenkin tyrehtyy tuohon Karri Kiven pysäytykseen. Ja nyt sitten aika helposti pääsee Hokireipas 2-1 vastaan. Hyvä syöttö vasemmalle, mutta puolustaja pelaa loistavasti. Heittäytyy maalin eteen, kun Jukka Tammi on pelattu jo aivan pihalle. Ja näin keskialueella Ilves lähtee uudelleen. Siinä pääsi Ilves aivan säikähdyksellä. Ja tässä tuo tilanne vielä uudelleen. Ilves lyö sitten jatkotilanteessa pitkän kiekon. Ja näihin 3-2 lukemiin toinen erä päättyy täällä Hakametsän hallissa. Rinkelinmäen jäähalli on hiljentynyt, mutta meteliä oli hetki sitten sitäkin enemmän, koska HBK voitti tämän ottelun 3-2. Ja tuon voittomaalin teki Ville Sireen toisen erän loppuhetkillä.
miten itse luonnehdit tuota tilannetta? Mitä ajattelit, kun näit ja sait kiekon? No, mulla ei tarkoitus syöttää tuonne Kivelän Tepolle, mutta syöttö taisi epäonnistua ja meni maalia kohti ja sinnehän se nyt sattui menee. Niin se oli sinun tuuria. Sinun toinen maali tällä kaudella. No, oletko ollut tyytyväinen alkukauteen täällä Hämeenlinnassa? No, ei me niin joukkueen alla pystytty pelaamaan ihan semmoista peliä, mitä meidän pitäisi pystyä. Ja, mutta nyt viimeiset kaksi peliä niin vähän on näyttänyt parempaan suuntaan menevän. Niin, tämä ottelu oli melko lailla kaksijakoinen. Te myllytitte etenkin ensimmäisessä erässä mielin määrin, mutta maalinteko oli vankin. Joo, siinä oli meillä vähän vaikeuksia maalinteossa ja Sien maalivahti pelasi tosi hyvin. Paljon oli paikka, mutta ei osattu tehdä vaan. Ja pelasit viime kaudella Minnesotan joukkueessa NHL:ssä. Minkälainen siirto sieltä tänne kotimaan kehiin oli? Onko tämä peli kovin paljon erilaista? No onhan tämä vähän erilaisempaa, että aikaa on ehkä karvan verran enemmän kuin siellä, mutta aika hyvää peliä täälläkin kyllä pelattu. Ville Sirén, minkälaisena näet HPK:n mahdollisuudet tulevaisuuden nyt alkaneessa liigassa? Kyllä, meillä pitäisi ihan hyvin hyvät mahdollisuudet, jos vaan pystytään pelaamaan sellaista peliä, mitkä meidän taidot edellyttää, niin eiköhän siitä. Okei, kiitos. Kiitos. Ja näin sitten näette, että Rinkelimäen jäähallista tyytyväisenä on paikallinen yleisö lähtenyt viettämään lauantai-iltaa, mutta Tampereella tunnelmat ovat erittäin jännittävät. Siellä on tietojemme mukaan menty ottelussa Ilves Hokireipas jatkoajalle, joten on syytä siirtyä välillä sinne. Ja tervetuloa jälleen Hakametsän halliin, jossa jännitys tiivistyy. Ilves ja Hokireipas joutuivat jatkoajalle ja näin päätuomari Antti Koskinen odottelee sitten gladiaattoreita tuonne kentälle. Ja Jukka Tammi keskittyy jatkoaikaan, joka on pituudeltaan 5 minuuttia tuon 2 minuutin lepotauon jälkeen. Jatkoaikahan päättyy, kun jompikumpi joukkueesta tekee maalin, ellei maalia synny. Ottelu päättyy sitten tasanumeroihin ja näin sitten valmiina aloitukseen. Lukemat siis 5-5 täällä Hakametsän hallissa erittäin kiihkeässä jännittävässä ottelussa, jossa kolmannessa erässä 3-2 Ilveksen johtonumeroista päädyttiin näihin 5-5 lukemiin. Kolmas erä päättyy siis 2-3. Ja näin lähtee jatkoaika liikkeelle. Hokireipas voittaa tuon aloituksen. Rauhallisesti viedään sitten keskialueelle kiekkoa. Katsotaan nyt sitten, pelataanko yhtään riskipeliä vai varman päälle, tyydyttääkö molempia joukkueita mahdollinen piste, joka tällä hetkellä on tulossa, vai kytätäänkö avopaikkoja ja varmoja paikkoja, joista sitten yritetään iskeä tuo mahdollinen ratkaisu. Hokireipan hyökkäys tyrehtyy, mutta aika rohkeasti noustaan maali editse. Oikealta löytyy sitten oma pelaaja. Näin on Mika Nieminen vapaana keskellä, mutta hänelle syöttöä ei tule. Syrjänen tulee takaa, mutta samalla sitten paitsio. Siihen Ilveksen hyökkäys tyrehtyi. Ja jännittävissä 5-5 lukemissa pelataan siis jatkoaikaa. Yleisö ei ole tänään tuvan täysi. Täällä on paikalla 5394 katsojaa. Kun A-pisteestä jatketaan ja Hokireippalta ja Marko Jantusen kenttä jäälle, jossa Sami Wikström on tilanteet laitahyökkäjinä. Ja Ilvekseltä sitten heitä vastaan tuohon. Katsotaan, mikä kentälinen siihen tulee. Siinä on kakkoskenttähän Mattila johtama viisikko Sullanmaa Lehtinen laidoissa. Ari-Pekka Lehtonen Pasi Huura puolustajina. Ilves lähtee sitten omasta kulmauksestaan rauhallisesti eteenpäin. Kiekko varmasti keskialoilla, mutta Hokireipas katkaisee varmaankin varmemmin. Timo Kahelin laittaa eteenpäin tuonne tamperelaiskulmaukseen. Yhdellä pelaajalla mennään karvaamaan tuonne hyökkäyspäätyyn. Näin pidetään sitten keskialueella laitamies kiinni, jotta ylivoimahyökkäyksiin ei jouduta ja ylivoimahyökkäyksiä tulee. Nyt kuitenkin Hokireipas tulee hyvin. Kiekko lyödään sieltä kuitenkin laitaan ja tuossa Ilves pääsi sitten säikähdyksellä. Laukaus ei koskaan lähtenyt. Melko pahasti koukitaan sitten jo keskialueella ja näin Kari Eloranta omalla alueellaan rauhoittaa, antaa toiselle puolelle Erik Kakolle. Ja näin sitten keskialueella Hokireipas hassaa hieman tuon tilanteen ja Ilves painaa vuorostaan peli lahtelaispäätyyn. Olemme siis jatkoajalla ja lukemat täällä Hakametsän hallissa ovat 5-5. Melko varovaista pelailua on ollut tämä jatkoajan alku. Kolmannessa erässä tehtiin sitten sitäkin railakkaammin maaleja ja mentiin päästä päähän. Kolmannessa erässä Erkki Laine tasoitti 3-3 ja Matti Haakman vei lahtelaiset 3-4 johtoon.
Juha Kajuja tasoitti sitten lukemat 4-4 alivoimalla. Ja Timo Peltomaa teki kauden ensimmäisen maalinsa 5-4 lukemiksi. Ja Hokireipas kuitenkin pystyy tasoittamaan sitten lukemat 5-5. Ja näistä numeroista mennään sitten eteenpäin jatkoaikaa. Ja sitä on pelattu noin 2,5 minuuttia. Jatkoajan pituus siis 5 minuuttia. Erittäin varovaista pelailua, jossa nyt näyttää siltä, että kumpikaan joukkue ei kovin innokkaasti halua ottaa riskejä ja hyökätä, koska silloin oma puolustus saattaa jäädä myös hyvin helposti avonaiseksi. Nyt tulee kuitenkin Hokireipas aika hyvin tuolta keskeltä. Sitten syöttö oikealla, laukaus tulee, se menee vasemmalta kuitenkin ohitse. Puolustaja saa sen viivalla kiinni ja näin kiekko pysyy tuolla Ilveksen alueella. Mutta Ilves nostaa varmasti sitten keskialueelle, jossa oma laitahyökkäjä saa kiekon. Tulee terävä laukaus heti tuosta Sinilan jälkeen. Ja Jaromir Sindelillä on pieniä vaikeuksia lahtelaisten maalissa. Tämä 30-vuotias maalivahti, joka oli viime vuonna ykkösdivisioonan paras maalivahti. Maalivahtien tilastoissa pelaa nyt siis toista kauttaan Lahden Hokireippaan väreissä. Lahtelaispuolustaja Mari Häkkinen menee vetämään henkeä sinne penkille. Ja lahtelaispäätiin tulee aloituspaineet, kun heiltä tulee jäälle sitten Jarkko Savio johtama viisikko, Paul Höökkakka ja Erkki Mäkelä laitahyökkäinen, Niko Marttila ja Timo Kahelin puolustuspäässä. Edelleen lukemat 5-5, jatkoajan maalia ei ole vielä syntynyt. Ja näin Ilves sitten aloitukseen. Aloittajana Tommi Manner, mikä ensin ykköskenttä hakee nyt ratkaisua. Lahtelaiset purkana kuitenkin keskialueelle, paitsi jota ei synny tuossa tilanteesta. Ja näin ajetaan tuonne päätyyn, sieltä kuitenkin vasemman laidan kautta keskialueelle. Ja näin tyrehtyy tuokin Ilvesen hyökkäys, mutta uutta vauhtia haetaan heti. Syöttö luistimiin. Ja näin Mika Nieminen tyrehtelee sitä hieman tyhjää. Aika tarkka syöttö sitten lahtelaista tuonne eteenpäin, mutta pikku näppärää peliä. Takaa tulee kuitenkin hyvin kaveri paikkaamaan ja pystyy ampumaan, mutta hieman vasemmalta menee tuo laukaus ohitse. Näin Ilves keskialueella, syöttö luistimiin, mutta hyvin taitavasti Mika Nieminen tuon kiekon haltuunsa ottaa. Ja kaatuu siinä nyt sitten jo ennen taklausta. Näin lahtelaiset keskialueella, mutta näyttää siltä, että tässä jatkoajalla ei maaleja tehdä. Toki jääkiekkoilussa kaikki on mahdollista. Yksi kunnon laukaus on vasta jatkoajalla nähty. Erittäin varovasti pelaavat molemmat joukkueet. Siinä sumputetaan nyt hyvin tuossa lahtelaisten siniviivalla, millä se ei pääse eteenpäin. Saa kuitenkin kiekon tuonne hyökkäysalueelleen. Mutta erittäin varmasti ja rauhallisesti pelaavat lahtelaiset nostavat vain keskialueelle, kuten hyvin näette. Heidät yrittäen tuossa sen kummemmin hyökkäämään. Aikametsän hallissa on kuitenkin tunnelmaa ihan mukavasti, lukemat 5-5 ja jatkoaika kuluu. Ja näin tulee eteenpäin, Hannu Mattila tulee, hän on tehnyt tänään jo maalin, vetää kuitenkin hieman ohitse ja nyt tulee sitten rangaistus. Näin on päätuomari Antti Koskisella käsi ylhäällä ja tässäkö sitten kehitellään ottelun ratkaisua. Hänellä on käsi ylhäällä ja hän näyttää siinä pelaajaa ulos. Katsotaan nyt sitten ja kuunnellaan tuo tarkasti tuo tilanne, kuka siinä lähtee kärsimään rangaistusta. Antti Koskinen on kuitenkin kokenut 46-vuotias päätuomari Suomen Turusta. Ja poukkaamisesta tulee tuo 2-minuuttinen Toni Arimalle, joka pelaa varsin erikoisella numerolla. 64-13, eli 4-13 pelattu jatkoaikaa, sitä on jäljellä enää 47 sekuntia, ja Ilves saa siihen ylivoimapelin tuohon jatkoajan loppuun. 47 sekuntia jäljellä, ja Ilves saa pelata 5-4 vastaan, kun Toni Arima otti 2-minuuttisen, samalla tulee kuitenkin sitten aikalisä, jonka aikana siinä Matti Kaario nyt antaa Ilves-pelaajille ohjeita, kuinka tulee pelata. Matti Kaariohan on itse kokenut peluri, joka siirtyi ykkösvalmentajaksi Ilveksessä täksi kaudeksi, kun Sakari Pietilä lähti sitten muihin tehtäviin. Kaariolla on Ilveksen väreissä pelaajana kultaa viimeksi kaudelta 85. Näin ottelun huipennus on sitten käsillä, 47 sekuntia jäljellä, lukemat 5-5. Ja Ilveksellä nyt sen verran parempi tilanne, että se pelaa 5-4 vastaan. Esko Nokelainen on siellä hieman huolestuneen näköinen lahtelaisten valmentaja. Esko Nokelainen, jolla on pääsarjan kokemusta myös Esko Niitasta Sportin riveistä kaudelta 66, ei 66, vaan 75-76. Näin lähtee sitten peli käyntiin, 45 sekuntia vajaat jäljellä. Ilves saa heti kiekon haltuunsa.
ja se pelaa siis 5-4 vastaan. Jatkoajan tärkeimmät ratkaisimmat hetket. Toni Jarima istuu rangaistuspenkillä. Jauki Reipas taistelee sitten leijonan lailla ja lyöpii kiekon pitkänä tuonne tamperelaisten päätyyn, jossa Jukka Taisto Tammi, kuten hänen lempinimensä kuuluu, käy pysäyttämässä. Ja parrun pätkä Risto Siltanen kuljettaa maalaa hyvin oikealle. Ja nyt alkaa sitten aika käydä vähiin. Lahtelaiset puolustavat kuitenkin raivokkaasti, näin kiekko jälleen puretaan tuonne tamperelaisten päätyyn, syrjän antaa sinne alaspäin, jälleen huono syöttö, kiekko pomppaa mailasta korkealle ja pomppaa aina tuon kaukalon laitapleksin yli. Näin ei Ilves saa pakkopeliään käyntiin. Ja vajaa puoli minuuttia on enää tätä jatkoaikaa jäljellä. Ottelu on ollut erittäin vauhdikas, jossa Hoki Reipas on painanut erittäin hyvin, varsinkin kolmannessa erässä, ja se ajoi tuon Ilveksen 3-1 johdon kiinni ja käväisi jo välillä sitten 3-4 johdossa tuolla kolmannen erän puolivälin paikkeilla, mutta nyt siis lukemissa 5-5 katsotaan tämä ottelun huipennus, jonka jatkoaikaa on jäljellä enää sitten vajaa puoli minuuttia. A-pisteen vierestä keskialueelta tulee tuo aloitus, Jaromir Sindel pysäyttää ja pelaa aikaa. Ja näin päättyy Tampereella ottelu jatkoajankin jälkeen lukemiin 5-5. Ja molemmat joukkueet lienevät tyytyväisiä tulokseen, sen verran ailahtelevasti ja vaihtelevasti tässä pelattiin, eikä jatkoajalla nyt oikein sitten tosissaan yritetty maalia kumpaankaan päähän. Ilveksellä oli tuo etsikkoaikansa, kun Toni Arjuma sai vielä 2-minuuttisen. Ja näin jaetaan sitten palkintoja parhaille. Ja lukemat siis Hakametsän hallissa 5-5 jatkoajankin jälkeen. Päätän täältä Hakametsän hallista tähän.